Hei kaikki, me ollaan Standard Time. Me ollaan täällä School of Rockin studiolla neuvottelemassa demoja. Joo, ollaan menossa tuossa 1.5 viikon päästä taas studiolle äänittämään 2 biisiä. Oltiin helmikuussa äänittämässä 1 biisi, sellainen kuin Aiming High. Meidät löytää, jos haluaa seurata meitä, meidät löytää Facebookissa ja Instagramista osoitteesta at Standard Time Music. Kiitos. Ja sieltä voitte käyttää hashtag Aiming High, jolloin löydätte kaikkea kivaa. Hyvää iltaa.